back. Niin, Messengerihän on lopetettu jo jokin aikaa sitten. Jokos Mixatinille tuli Stormista siis lähöt. Tää Gummers on 86 kättä folden. Aika tiukkaa vetänyt, mutta se voi olla, että se on ollut tietysti sitaatissa. Okei. Daily Doubleissa on finaalipöytä kupla menossa tuolla Lemmentatilla. Se on minun mielestä kieli hyvästä nimimerkistä, jos joka kerta kun sen sanoo ääneen, niin alkaa hymyilyttää. Tälläkin on hyvä nimimerkki. Todd from VSOP. Okay then. Todd. Taas toi Mixatinin bikkeri vielä toho, jos siellä nähdään kohta jotain loppuratkaisuja Mixatinin osalta. Nyt ollaan kuplassa täällä minun turnauksessa. Joten ensimmäinen illan rahastus alkaa olla tosiasia. Pikkuhiljaa. Hieno palkintoporras taas täällä 1 sentti. 16 saa niin 1 sentin enemmän kuin 17 ja 18.
Mixatinilla on rouvat. Actionia ainakin tulee. Ja me ollaan rahoilla tuolla 1K:n garassa. Joten ainakin yksi rahasia tuli. Sieltähän se Mixatini sai ainakin jotain. Ei päässyt nukkumaan vielä. Oli kyllä jo vähän sen näköistä meininkiä, että mä olin ihan varma, ettei rouvapari pärjää tossa. Sieltä se vaan sai. Just se välimalli, mitä Mixatini ei toivonut. Toivoi joko tuplia tai sitten häviötä, niin tuli just semmonen ärsyttävä välimalli, 7000 sipsiä. Joutuu vielä vähän istumaan. Valkit. Mixatin ihan harjaa ihan koko ajan noita pikkupotteja. No, sillä kaudiksellakin vielä toi 20 big blindia, niin ei oo kiirusta vielä. On kyllä todella syvällä stackillä. Vedetään tuolla turnauksessa ihan niinku loppuun asti. Yksitoista pelaajaa jäljellä tuolla kaudiksen turnauksessa ja mies on jo 52,40 € varmistanut. 4-numeroinen summa voittajalle tiedossa. Mites korpisoturilla mainissa vielä taistelee? Onks minkälainen stack ja lähinnä ajattelin, että jos Mixatini tosta putoaa, niin kerkeenkö me ottaa reilille?
Pari leveliä enää tätä päivää jäljellä. No otetaan Korpisoturi reilille, kun tässä kuitenkin tilaa on. Tästä tosta vaikka pois. Siellä Korpisoturi on taistelemassa huomisesta. Käsikin just sattumoisin kesken. Mikäs täällä on tilanne? 1261 pelaajaa jäljellä. 900 pääsee rahoille. Runnataan toi värimaaliin ja yritetään vielä saada pikkuvaluja tuossa riverille. Sieltä vielä irtos pieni siivu. Kaverilla oli turnattu jo toi väri. Nyt on kauris Allinissa. Hetkinen, painako se 20 pp syvänä suoraan? UTG:stä taisi painaa. Kutosparilla. Törmäys, Rowiin ja Player Out. Kauris tuli sijalle 11 ja sai 52,40 € urakastaan. Joo, en pelaisi ihan samalla tavalla Kutospari ja UTG:stä tollaista killä. Lemmentatti katosi yhtäkkiä. Otetaan Lemmentatti uudestaan reilille. Siellä alkoi finaalipöytä, joten saadaan ihastella finaalipöydän värejä. Tuossa Kauriksen puskussa vaan se ongelma just, että huonommat foldaa ja no okei, saat se ehkä jotain parempia käsiä pakkaa, esim. 7 pari, 8 pari. Mut se, että liian usein siinä käy niin, että sä voitat ne blindit hirveällä riskillä ja se riskeeraat turnauselämän 20 big blind, joka on aika paljon voittaaksesi ne blindit ja sit usein käy tolleen, että sieltä vaan paremmat sitten koppaa kiinni.
Vois kysyä silleen Kaurikselta, että mikset se sitten halua, että ne tulee 7-2 sinua yli, jos sulla on kutospari. Miksi painot ne pakkaan suoraan? Mitäs täällä tapahtuu? Miksatin niillä suora turnilla ja riveriin täyskäsikaverille. Mikäs teet? Joo, Krats Miksatinille vaan profiteista. Ja hyviä öitä. Siellä on Todd from VSOP. Näköjään tää on vähän harhaanjohtavaa, kun tässä on tää finaalipöytä, Joel Holm finaalipöytä tässä alhaalla, mutta tää lobby on tän ylemmän. Vois näitten paikkaa vaikka vaihtaa. Minä halunnut avaa tuota kunkkuisi suittia, koska tää Mosia oli isolla blindilla. Jos olisi ollut vaikka tää Samming isolla blindilla, niin sitten olisin voinut avaa. Toi Mosia on vaan inhottava pelattava, vaikka meillä positio onkin, koska se maksaa niin paljon ja sit se ei irrota jatkolyönteihin. Mut kyllä nyt toki totakin vastaan voitollisesti pystyy pelaamaan. Kunkku 9 suittarin. Lähinnä mietin vaan tuota Kauriksen kättä, että miten me sen niinku avaisin tässä. Tääkin oli aika marginaalinen avaus, kun toi Mossi on vielä tuolla positiossa. Mut joo, mä nyt en lähde lyömään edes C-bettiä vastaan.
Oliko se Six Max turnaus? Eikö se ollut ihan full ringi? Eikö se ollut 5 euron bigi, joka on full ring turnaus? On aika varma, että se oli full ring turnaus. Sitä en tiedä, oliko siinä 6 jäljellä. Ei ollut 6 jäljellä, kun Kauris tuli siellä 11. Niin no joo. Joo, totta. Oho. Niin, siinä oli sitä otteja siis, tai ei ollut täynnä se pöytä. Mut joo, eipä se sinänsä. Itse olisin minittänyt varmaankin. Täällä kaveri lähtee check-reissaamaan meitä. 58 käden otannalla check-reissu on 25. No me TPTKta irrota, mutta vaan maksun. Sitten otetaan vielä S tohon ja toi voi itse asiassa osua kaverillekin, jos se check-reissas pillille. Joten annetaan kaverin vaan painaa itse. Me tähän lyön loput sisään. Se on kuitenkin tsekko olamassa AK:lla, AQ:lla, AJ:lläkin jopa. Jätkäpari. Joo, itelläkin ihmetytti eniten se, että jos Kauris sanoo, että kun ne ranskalaiset tulee 7-2 sitä kylkeen, niin se halusi sen takia painaa suoraan, mutta eikö se ole vaan hyvä, jos ne tulee sitten niinkin löysästi kylkeen, niin just race call on silloin se paras, koska ei ne 7-2 sitten maksa kuitenkaan. Tää Samming on kipannut noihin C-betteihin, niin lyödään tosta 2100. Hyvän näköinen.
Täällä saadaan S-jätkä Samningia vastaan. Sillä S9. Tällä kertaa se väri ei tullut maaliin. Joten nyt ollaan viimeisessä 2 pöydässä. 12 jäljellä. $26 ja 1 sentti on tulossa. Varmasti, mutta tietysti me noustiin kärkeen myös samalla. Lemmentatti on täällä edelleenkin finaalipöydässä mukana ja 6 pelaajaa jäljellä. Se on $72.90 jo voittanut. Varmasti. Siellä 4 tällä hetkellä siellä. Mulla on semmonen mielikuva, että Manian aikanakin ollaan oltu kerran finaalipöydässä, mutta liekköhän tiputtiin ihan ekana pihalle. Voin olla kyllä väärässäkin. Tohon donkki. No joo, ei mulla ole riidejä, niin emme nyt lähettäisi reissaamaan. Me heitä vaan pakkaa. Iltaa vaan tikille. En itse asiassa tiedä, kannattaako minun squeezaa tässä. Mä luulen, että maksu on aika paljon parempi. Ja ei olla vaikeiden päätösten äärellä tossakaan. Mosia lähtee tosta minittään. Kyllä me tossa voisin eristää sen 7 parilla itteni vastaan. Se myöhäisestä positiosta avaa aika laitisti. Se vaan flättää ton minun 3 petiä ja sitten donkkaa inet. No en, vaikka sen donkkiprosentti on jo niin 50, tän jälkeen vielä enemmän, niin en me oikein tohon viitti ottaa maksua. Jos on joku kunkkukymppikin tai jotain tällaista, niin ollaan niin huonoissa. Korpisoturilla siellä käsi menossa. Ja Lemmentatti pelaa 4 weitä. Siellä 4. Eli Lemmentatti on $129.60 jo voittanut varmasti. Kävikö niin, että Korpisoturi lensi pihalle? Kyllä.
Ysit vastaan rouvat. Ei riittänyt ihan toiselle päivälle juoksu. Lemmentatti nousee vielä. Aivan. Valkkejakin annetaan. Mikäpä se siinä. 11 pelaajaa jäljellä täällä meidän turnauksessa. Siellä on pienimmällä stackillä 4 BBtä ja toiseksi pienimmällä 19 BB. Sen verran syvillähän tässä tietysti ollaan, että kyllä tässä vielä jonkun aikaa menee. Menee tässä meikäläisen turnauksessa. Tosta mulla nyt oli vähän enemmän infoa tosta kaverista ja 30 käden aikana eka donkki. Niin foldasin sitten vaan nöyrästi. Sieltä tulee 33 BB syvä 3 betti. Sitä QJ-suitilla otetaan. AQ-suitilla voisin ehkä ottaakin. Toi on nimittäin varmaan olikohan toinen vai kolmas kerta kun toi paino tolleen överisti. No nyt tulee vaan maksuja. Ollaan 4 way. Sitten tulee tältä donkkailta donkki. Mut nyt kun tässä ollaan 4 way, jos tää olisi heads upia, niin me voisin ehkä reissaa tässä vähän sen, mutta me vaan foldaan ton nyt kiltisti. On aika varma, että Hakims slowaa täällä nyt jotain nutsikasta. Siltähän se vaikuttaa. Lemmentatti lentää nyt pihalle. S6 vastaan, oliko 9 pari? Joo. Ei tullut one-timea. Joten Joel H. sijalle 4, $129.60. Congrats.
nyt jos Mosja painaa, niin minä kyllä koppaan, paitsi toi limppas. Kai tällä Hakimsilla on tässä nyt ansa menossa, niin me joudun foldaan. Kyllä. Eli 10 pelaajaa jäljellä. Täällä on yhdellä kaverilla vieläkin tää vähän alle 2 BP. Lemmentatti meni sisään. Mulla ei ole näköjään oikeutta osallistua chattiin. En voi vastata Markukselle. Taas tässä 9 kiloa. Ja siinä olisinko maksanut tota vastaan pelkästään, kun toikin on vetänyt tosi tiukkaa. Mutta nyt kun toi ottaa kylmänä maksun, niin helppo foldi. Yhdeksän pelaajaa jäljellä. Tää rapia 1 BB-stäkki nyt putos. Stäkit aika tasaantuneet tossa noin, eli täällä on kuitenkin pienimmälläkin stäkillä nyt yli 20 BB. Voisimme avaa tonkin. Nää ei oikein 3 bettaa hirveästi muuta kuin tää, joka on isolla blindilla nyt. Otetaan open-enderia, kaveri donkkaa. Tälläkin on tää 50 pinnan donkkiprosentti. Otetaan nyt vaan maksu. Donkkaa turninki. Ja halvalla kun päästään, niin maksetaan sekin. Tässä voisi olla ihan hyvä spotti isolle pillille. Painaisi jonkin 13 kiloa, mutta se, että kippaaks tää rouvaa esimerkiksi tai 10. Mulla on semmonen kutina, että se kippaa, niin minä nyt yritän. Ei se kippaa. Sillä oli S, no ei tietenkään sitten kippaa. No meillä on tosi hyvä positio tässä, toivotaan vaan, ettei nyt paikat vaihdu mitenkään. No merkit tulee tältä kaverilta kyllä takas.
Pitää tässä ottaa maksu ja pitää käden vähän piilossa. Mut joo, eipä tässä tarvitse kovin vaikeita päätöksiä taas, kun kaveri potittaa. Just jos tulisi S ja sit se potittaisi kuitenkin ihan samalla lailla, niin olisi helppoa vaan maksella perässä ja antaa kaveri hirttää. Jätkä 9 ja huudettu analyysin. Eiköhän sekin sieltä löydy. No mie en nyt uskalla tohon Hemiin koskemilla ja katon sitten Laitan vaikka ylös ne kaikki kädet. Se oli se S2 oli se 1. Sitten oli jätkä 10. Oli se 1 ja nyt on jätkä 9. Joelilla aika nopea edistyminen ihan muutamalla, ilmeisesti niinku viikonlopun aikana edistynyt noin paljon. Huikeet. Otetaan toi kölli kiinni, tässä nää kaveri on limpannut, niin, tai vaan tässä maksella ja annetaan kaverin ite hirttää itteensä jos haluaa. Toki tällä makselulla on myös se riski, että se runnaa meistä ohi, mutta silläkin riskillä niin mielestäni maksut on vaan tuommoista kaveria vastaan parempi vaihtoehto. Toivotaan vaan, ettei tää nyt häviä noita sipsejä jollekin toiselle. Kahdeksan pelaajaa enää jäljellä. No, minä voisin positiosta maksaa tuota paistia vastaan. Nämä on kuitenkin sen verran tiukkoja nämä tyypit, että ne ei kovin löysiä maksuja ota tuolta blindilta. Osutaan toi kärki, niin tää on taas tämmönen call-linja, niin saadaan maksit tuolta sekoamisrangilta. Nyt se ottaa sököön tohon turniin. Pannaan tommonen pikku betsi siihen, niin pidetään se ehkä mukana toivottavasti. Mut nyt se heti adjusti jotenkin selvästi, kun se ei painanutkaan, tai sit sillä ei vaan ollut yhtään mitään.
Ei ole mikään paras vihu 3 petattavaksi. Tanttavan maksun tässä kunkkufemmalla. Lähinnä se, että ei ole tykännyt kipata 3 betteihin. Tilanteita nyt ei välttämättä ole kovin monta. Mutta sit se ei ole tykännyt kipata jatkolyönteihinkään. Niin se on vähän niinku kaikin puolin huono vihu. Ja sit se ryöstörange on yllättävän tiukka kuitenkin. Mut joo, meillä on jo kärki kiinni, alapää open ender ja värinveto turnilla, niin ja me voidaan hävitä tätä pottia. Tekis mieli pillittää, mutta kun minusta tuntuu, että varsinkaan tää kaveri ei välttämättä anna mulle hirveästi respektiä. Näitä kahta me ryöstän kyllä käytännössä millä vaan. Tosi paljon antavat blindejaan. Nyt tää backing out ottaa maksun tosta buttonilta, niin me luulen, että sille toi S osuu aika kovaa. Vetään tässä vaan check folda. Toi on muutenkin tosi tiukkaa vetänyt tossa noin. Se voi maksaa buttonilta aika hyvilläkin käsillä, jos se haluaa ottaa tän paistin mukaan. Niin kauan ryöstellään, että nää jotenkin adjustaa. Nyt tää backing out ilmeisesti alkaa pikkuhiljaa niinku heräämään siihen todellisuuteen, että me ryöstän tässä niinku kerran kerrasta käytännössä. Mutta ei vielä tehnyt asialle mitään. Ja taas. On kyllä uskomatonta, kuinka heikosti nämä kaksi herraa pelaa tässä. No nyt sieltä löytyi puolustus Hakimsilta. Puolustaakin kyllä sen verran tiukkaa ranget, sillä hän voi toi S osua, mutta kyllä me nyt periaatteessa lähden tohon S:ään lyömään.
Se ottaa maksun. Turnilla se foldaa 60 pinnaa ajasta, joten tässä voisi olla ihan ok spotti barreloida. Jos barreloida vähän isommin, joku 8000. Nyt se tulee käytännön minit. Tän on vähän yli minit kylkeen, mut joo, eipä tos Femma-parilla tee mitään. Kahdeksan pelaajaa edelleenkin jäljellä. Täällä pieni stäkki, joka kävi jossain 8 kilossa, niin otti näköjään tuplat. Joten ei vielä alkanut FT-kupla. Mut 5 minuutin tauolle päästään, eli sitten ratkaisu hetkiä seuraavalla tunnilla. Be right back.